No me tutustuttiin Taideakatemia elokuvalinjalla ja ehkä yrittäjyys siitä aika nopeasti alkoi siitä kouluajoilla jo, että intohimosta niin kuin kaupallistettiin se. Ollaan viimeiset 8-9 vuotta tehty niin kuin videomarkkinoinnin parissa hommia. Ja myynnin tärkeys ja asiakashankinta ja toki tämmöiset tapahtumat on myös hyviä verkostoitumista varten. Ja ehkä tämän Ukon tapahtuma ollaan eka kertaa täällä, niin kokisin, että tämä menee jonkinlaisesta terapiasessiosta myös, että täällä tutustuu niin muihin kanssakulkijoihin. Joo, että myynnissä on kyllä tullut uusi niin kuin respekti niin kuin myynnin ammattilaisiin, että niin kuin, et ei se ole todellakaan niin kuin helppoa tai niin kuin kevyttä hommaa. Että kyllä se niin kuin aika raskasta on niin kuin päivästä toisesta niin kuin myydä hommia. Et iso kunnianosoitus kyllä heille, jotka täyspäiväisesti sitä tekee. Jep. No, mun tulee heti mieleen, että mekin ollaan siis tuore yritys vuoden alussa perustettu ja meillä on siis Kimin kanssa meillä on aina koulusta asti meillä on ollut semmoinen taiteellinen luova aallonpituus tosi vahva ja jaettu semmoinen, niin mä oon ollut ylpeitä kyllä niistä töistä, mitä me ollaan nyt päästy yhdessä tekemään virallisesti niin kuin yhteisen yrityksen kautta. Et se on, siitä mä iloitsen, että pääsee tekemään juttuja, mistä on ylpeä ja niitä voi katsoa sitten taaksepäin ilolla. Se on ainakin mielestäni hyvä niinkö muistutus, että kerran vuodessa voi niinkö juhlistaa, jos ei, kun sitä on ehkä vähän huono juhlimaan itseään, aina ollut ainakin mä, niin tää antaa mahdollisuuden niinkö katsoa ja ehkä reflektoida myös. Tää tapahtuma myös niinkö Jaajon toi puheenvuoro ja muu, niin se toimii aika hyvin semmosena, että pystyy reflektoimaan sitä omaa matkaa ja katsomaan taaksepäin. Et siinä mielessä aiotaan, ainakin itse aion kyllä tänä päivänä, aina kun se syksyllä tulee, niin jollain tapaa pysähtyy ja juhlii ja katsoo, niin kuin peilata taaksepäin. Se on ylipäätänsä kiva niin kuin, jopa tällaisessa niin kuin tapahtumassa, kun tapaa just muita ihmisiä ja yrittäjiä, niin siinä yksinäisyydessä voi olla just joku juttu, ja ollaan meidän omassa kuplassa ja jatkuvasti grindataan menemään, mutta se on niinku kiva niinku tulla tälle ulkopuolelle ja huomata, että on niinku niitä muitakin ympärille, jotka yrittää. Ja on kiva niinku jutella ja tutustua ihmisiin. On niinku hyvä tilaisuus siihen. Verkkoja vaan vesille myymään ja rohkeasti tekemään asiakashankintaa, riippuen toki, että mikä on se toimiala ja markkina, mutta se on tullut opittua, että ilman sitä myyntiä, kun se sakkaa, niin sitten ei ole oikein mitään. Verkostoituminen ja myynnin taito, se on ikuinen prosessi näköjään kehittyä siinä.